Siinä on mökki. Pientä vuoristoa taustalla. Pientä vuoristoa edessä. Kyllähän on. 238. Arsella sanottava. Mä oon vähän huolissaan tästä monesta. Muikea väristä. Kini suoraan kraanaan. Mihin lähes tänään? Vitun törkeät maisemat. Niin mielisä. Vitun paskat ja mitenköhän sä pystyis kuvaamaan vittu? Ei mitenkään. Vittu se on niinku törkeä. Kyllä nyt tuntuu. Ollaan menossa kohti crossbana, niin 403 metriä vaan. Free fallia vittu. Sitten ihan tuolla vaajari menisi oikein poikki. Mä näkisin, että sitten pyörät vitun mettää tässä on kerran härveä. Sormi perseen suuntas vittu. Viimeiset kiljahdukset tuossa vittu 3 metrin matka. Hän löydät muuvilta, jos peukutus ei käynnistä. Mitä ne sano? Osat on tullut tunnin päästä. Aika vitu asia. Ei muuta kuin kohti Texas Game Ranger. Tulee se viinakin jostain. Niin tulee, mutta nyt käytetään viinaten viskiä. Ja sitten käytetään mallasviskiästä. Kun siinähän on se ero tikkuviinasta tehnyt. Blended viskiessä on niinku osassa, siinä on seassa semmoista viljasta tehtyä just niinku viinaa. Sen mä tiedän, että ne kiistelee niinku skotlantilaista ja irlantilaista kumpis on keksi. Ja vitun käkkärekkä kansaa molemmat. Vanhat äijät on istunut 1000 vuotta siellä maailmassa. Skide kuoli jossain katotaan ja sitten se ei vaan tappii niinku iso-isä tuli muutama viikin ja otti pari pään poikki ja varasti kaikki. Ja silti ne ei oppinut mitään vittu ihme kansaa. Village of Geiranger is approximately 20 kilometers or 12 miles, and the trip takes about 1 hour. Geiranger vuonna ei yhtään pöydämpää. Jatketaan. Tällainen pikkuterrassi. Sitten kun tästä lähdetään, maisema köyhtyy. Exit jotain. Laskujen maksu ehkä loppu nyt. Laskujen maksu loppuu. Täytyy tästä kätellä. No, Hei! tsiikataan. Seuraava elämä. Noniin. Jop.